Okei, nyt tehdään rahaa. Tällä videolla näytän, kuinka olen tehnyt 330 € alle tunnissa. Tämä järjestelmä on helppo käyttää, siinä on vain 3 askeletta ja se auttaa sinua tahkoamaan voittoa useita satoja euroja päivittäin. Näytän nyt sinulle tarkalleen metodin, jota käytin ja jonka sinäkin pystyt halutessasi kopioimaan. Joten, mikä tämä menetelmä tarkalleen on ja miten se toimii? Se on vaihtojärjestelmä, joka perustuu kaksoisvaihtoehtoihin. Binary eli binäärivaihtoehtoja on erittäin helppo ymmärtää ja käyttää, sillä se vaatii vain yhden päätöksen. Kohteen arvo joko nousee tai sitten se laskee. Kun olet valinnut jommankumman vaihtoehdon, kauppa voi alkaa. Nopeassa kaupassa liikehdintä vaihtelee 5-30 minuuttiin. Kun aika loppuu, sijoituksesi sulkeutuu automaattisesti ja jos valintasi osuu oikein, voit tehdä tuottoa 170–190%. Joten, miten tiedät, onko kohde menossa ylös vai alaspäin? Aiomme käyttää hyvin yksinkertaista menetelmää, jota ammattimaiset elinkeinonharjoittajat käyttävät. Sitä kutsutaan graafista suuntausta koskevaksi analyysiksi. Koska on suurempi todennäköisyys, että kaava jatkaa grafiikan mukaiseen suuntaan eikä käänny vastakkaiseksi, sitä voidaan helposti analysoida trendi. On olemassa 3 päällistä trendiä: nousutrendi, laskutrendi sekä neutraalitrendi. Binary-alustalla sinulla on kohteita, mistä valita: osakkeet, valuutat, indeksit ja hyödykkeet. Kun olet valinnut kohteesi, sinun täytyy valita sen suunta. Suunta voi olla joko ylös tai alaspäin. Ja nyt osoitan, miten voit käyttää näitä suuntauksia ja ansaita rahaa. Kirjaudu nyt sijoittajatililleni ja näytän sinulle täsmälleen askel askeleelta, miten kaikki tehdään. Luonnollisesti sinun on luotava ensin oma tilisi. Järjestelmä toimii millä tahansa sivun alareunassa olevalla binäärivälittäjän sivustolla. Kuten näet, minulla on yli 9000 € tällä tilillä. Kun avasin sen 2 kuukautta sitten, siinä oli vain 500 €. Katsotaanpa nyt, miten järjestelmä, joka on tehnyt tämän kasvun, todellakin toimii. Tehdäksesi kaupat menetelmän mukaisesti suuntauksen seuranta vaatii grafiikkaa. Tämä johtuu siitä, että binäärivälittäjien tarjoamat normaalit kuvaajat eivät ole riittävän hyvä menetelmä. Koska aikaväli, jota ne osoittavat, on liian lyhyt, jotta voisit asianmukaisesti määrittää trendin suunnan. Tällä sivustolla on ensimmäinen askel videon alla oleva linkki hämmästyttäviin reaaliaikaisiin kaavioihin, jotka sopivat täydellisesti tälle menetelmälle. Kun klikkaat sitä, uusi sivu avautuu. Kohteen latautuminen voi kestää jopa 1,5 minuuttia, koska se sisältää kaikki kuvaajat, joita tarvitset. Voit valita tarkalleen näkymääsi haluaman aikajanan. Juuri nyt jokainen piste edustaa 5 minuuttia, joka on täydellinen meidän tarkoitukseen. Joten nyt tunnistamme suuntauksista nämä kuvaajat, jotta voimme aloittaa kaupan binäärialustalla. Aloittakaamme DAX-indeksillä. Kuten selvästi näet, se linja on erittäin myönteinen ja selkeä. Voimme nähdä, että se tulee tästä pisteestä aina tänne ylempään pisteeseen, josta helposti tunnistaa nousutrendin. Koska meillä on todettu analyysi, me hyppäämme vaihtoalustalle. Löydämme DAX-indeksin luettelosta. Koska trendi menee ylös, valitse ylös. Valitsemme päätöstunnin, valitsen 16, arvoksi 100 €, klikkaa Apply ja hyväksy vaihtoehto. Sitten menemme takaisin kaavioihin ja jatkamme euro vastaan punta, joka on alaspäin menevä trendi. Kuten näet, se alkaa täältä ja menee selkeästi alas tänne. Voimme tehdä rahaa, oli trendin suunta sitten nouseva tai laskeva. Suunnalla ei ole todellista merkitystä meille, joten palaamme välittäjäalustalle, etsimme luettelosta euro vastaan punta. Kello 16, hyvä, ja valitaan ei ylös, mutta alaspäin. Laita 100, valitse lisää ja hyväksy. Menemme takaisin kaavioihin ja tässä meillä on dollari vastaan frangi, joka on neutraali trendi, joka on menossa hieman levällään. Se tekee siitä erittäin vaikean ennustaa, mihin se on menossa seuraavaksi, joten me ohitamme tänään
tämän ja valitsemme huomattavasti selkeämmän futsin, joka on erittäin kaunis ja selkeä ylöspäin menossa oleva trendi. Joten me hyppäämme takaisin alustalle, etsimme sen listalta, valitsemme sen, laitamme 100 euroa, painetaan lisää ja hyväksytään. Seuraavaksi vuorossa on punta kontra Japanin jeni. Tämä kaavio menee positiivisessa trendissä alhaalta aina tänne ylös. Joten palaamme alustalla, etsimme punta vasta Japanin jeni. Täällä valitaan ylös, laitetaan 100, lisätään ja hyväksytään. Menemme takaisin grafiikka-alustalle ja jatketaan CAC:llä, jolla on myös erittäin selvä nouseva linja. Takaisin binäärialustalle, valitaan CAC-luettelosta ylöspäin normaali investointi, lisätään ja hyväksytään. Palataan takaisin grafiikkoihin ja jatkamme Australian dollari kontra Japanin jeni, koska tämä on kaunis ylöspäin menevä trendi. Takaisin alustalle, valitsemaan out suhteessa Japanin jeniin täällä, koska se on menossa ylös, klikkaa up, laitetaan 100 ja lisätään hyväksymme vaihtoehdon. Menemme takaisin grafiikoihin. Teemme taala versus Japanin jeni. Jälleen hyvä ja selkeä ylöspäin menevä trendi. Takaisin binääripuolelle. Etsi se luettelosta 100 euroa lisää hyväksy. Olen tällä hetkellä avannut 7 kohtaa seuraamalla merkittäviä trendejä osoittavia kuvaajia. Kaaviot menevät vanhoiksi 16 minuutissa. Nopeutan editoinnilla tätä prosessia, jotta meidän ei täydy odotella niin kauan. Joten kun oikea hetki lyö, minä näytän miten paljon olemme menettäneet tai voittaneet. Ja aika on juuri mennyt umpeen. Katsokaamme minkälaisia tuloksia on saatu aikaiseksi. Kuten näet, minun saldo on nyt 9331 euroa, joka tarkoittaa voittoa 330 euroa. Jos kiinnitit huomiota aikaisemmin, valitsin CAC:n kanssa sulkeutumisajaksi kello 17.30, jota jouduin odottamaan hieman pidempään ennen kuin kaikki paikat olivat päättyneet. Yhteensä meillä voitti 1, 2, 3, 4, 5, 6 paikkaa 7. On erittäin tärkeää muistuttaa, että on täysin normaalia menettää joitain ennustuksia, sillä yksikään toimija maailmassa ei voi vain hyötyä. Tämän menetelmän tarkoituksena on voittaa enemmistössä tapauksista. Olen tehnyt 330 euroa voittoa alle tunnissa. Luo oma tilisi sivun alaosassa olevan linkin avulla ja kokeile itse.